Tämä vaalituloksesta näin alkuun. Mikä merkitys noilla vaaleilla oli Suomelle ja tuolla tuloksella? Varmasti niitä suurin merkitys on Yhdysvalloissa sisäisesti siinä suhteessa varmasti edustajat tai kandidaatit olivat vähän eri linjoilla. Muulle maailmalle en usko, että tässä tapahtuu mitään muutosta. Me olemme nähneet, miten presidentti Obama toimii ja varmasti hän jatkaa sillä tavoin. Nyt tuolla Kaukin, liittopresidentti Kaukin kanssa tässä tapaamisessa, niin todella se oli kovin harmoninen kaksikko tuli ulos, mutta jos näistä sitten näistä kysymyksistä, mitä nyt Euroopassa käydään, niin meillähän on siellä myös paljon sellaisia asioita, joissa me selvästi soudamme eri suuntiin, ja Suomella on ollut vähän tätä linjaa muuallakin, meillä on ollut ongelmia tässä näissä ulkopoliittisissa linjanvedoissa, ollaanko täällä nyt vähän presidentin johdolla niin kuin siivoamassa jälkiä ja rakentamassa tähän yhteen tärkeään liittolaiseen ikään kuin yhteitä paremmalla tavalla. Minusta kuitenkin kaikkein mielenkiintoisinta oli se enemmän ehkä puolestaan filosofinen ajattelu, jota hän saksalaisuudesta ja eurooppalaisuudesta, Euroopan johtajuudesta kävi. Nythän ollaan sellaisessa tilanteessa vähän, että Euroopassa kaivataan johtajuutta, mutta sitten nurkan takana on varmasti monia niitä, jotka vähän säikkyvät, että ai saksalaiset tulevat. Kuitenkin juuri Saksasta sitä johtajuutta tiedot. Ja tämä dilemma näköjään häntä mietityttä, ja se on erittäin hyvä, että hän avaa sen. Säikössäkö me sitä? Helottaako se meitä? Minusta Suomessa ei ole ehkä ainakaan siihen mittaan ollenkaan tällaisia luuloja. Sen sijaan meillä on voimakasta tahtoa kyllä siihen, että Euroopan johtajuutta.